Heippa! Heippa! Ja tervetuloa tänne kuminauha, tuoli, sukkanauha jumppaan. Ja nyt aloitetaan sitten heti niin, että sulla on kuminauha siellä nilkoissa ja noustaan sieltä tuolilta ylös. Toinen kuminauha tai sukkahousut, jotka on auki, laitetaan sinne kainalon alle. Ja sieltä kainaloiden alta otat sinne käsiin. Ja nyt lämmitellään niin, että tehdään koko vartalon liikettä ja lämmitellään. Tarkista, että tuoli on siinä lähellä. Ja aloitetaan niin, että heilautat jalkaa sivulle, työnnä kädet suoraksi ja toinen puoli ja sitten käy istumassa. Noin, ja nouse ylös ja sivulle, sivulle, alas, ylös. Sivulle, sivulle, alas, ylös. Sivulle, sivulle, alas, ylös. Hansu näyttää noin sivuuttain tuon liikkeen, niin näette paremmin, että mitä siellä oikein tapahtuu. Ja lämmitetään koko kroppaa sieltä sivulle, sivulle, alas, ylös. Ja vielä. Ja käy alhaalla ja nouse ylös. Ja työntö käsillä alas. Ylös, työntö, käsillä, alas, ylös. Rupeaako lämpenee? Rupeaa. Joo. Tuntuuko siellä käsivarsissa? Joo. Ja kun pitää tuon kuminauhan tai ne sukkahousut siellä nilkoissa kireällä koko ajan, niin saa hyvin tuntua tuolla jaloissa myös. Joo. Ja vielä. Jatketaan vielä näin. Ja kerta vielä käy siellä ylhäällä, sivulta, sivulta. Sitten istu alas siihen tuolille. Tehdään vielä käsille vähän se. Otan vielä oikein kunnolla sieltä sitä kuminauhan käsiin. Niin tehdään pienet nyrkkeilyt sinne eteen. Vuorotellen iske, iske käsillä. Olkapäät alhaalla. Mullakin tahtoo aina nousta olkapäät korviin, vaikka ne pitäisi olla alhaalla. Työntejä eteen, eteen. Pikkusen lähdet viemään sitä olkapäätäkin eteenpäin. Tulee sinne selälle ja keskikropalle lämpöä. Kyynärpää käy siellä alhaalla ja työntö käsi eteen, eteen, eteen. Saa yläkroppa hyvin lämpimäksi. Ja seis, hyvä. Ravistele vähän käsiä ja jalkoja. Nyt istu siinä tuolin etuosassa, selkä suorana. Hyvä ryhtinen asento. Nyt kädet voi olla rennosti siinä reisien päällä. Lähdetään nostaa vuorotelle jalkaa sinne suoraksi ylös. Tehdään etureisille liike. Nyt tehdään jalkaliikkeitä. Ja nyt taas, vielä niin kuin Hansu sanoikin, että kuminauha tiukalla koko ajan, jalat auki. Niin saat koko ajan tuntua sen liikkeen siellä jaloissa. Löytyykö etureihin? Löytyy. Joo. Ja vatsa tiukkana. Hyvä ryhtinen asento. Ja taas, onko mulla olkapäät alhaalla? On. Hyvä. Sä näet sen hyvin siitä sivulta. Ja nyt pikkusen käännetään jalkaterää sinne sisälle päin, että sä oot siellä lonkissa tuntuma. Käännät varpaita sinne sisälle. Silti jalat on auki siellä, et lähde viemään sinne sisälle päin sitä jalkaa, vaan kuminauhan koko ajan, tai sukkahousut, niin kuin mulla on, niin sukkahousut on koko ajan tiukalla. Tuntuuko siellä lonkissa? Kyllä. Koko etureidissä. Joo, ja etureidit kanssa. Ja tässäkin jos haluaa, niin voi hengittää, mutta tämä ei ole pakollista. Liike on lääke. Mä oon aina sanonut, että liike on lääke. Mä en tiedä tehoako se kaikkeen, mutta voi olla. Ja sitten lähdetään tekemään vähän sisäreisille. Avaa varpaita sinne mehtään päin. Noin. Ja taas kuminauhat tiukalla ja aukaset oikein kunnolla. Sisäreisi tekee töitä. Tässä tarkkana selän kanssa, ettei lähdetä kallistumaan sinne taakse. Hyvä. Hyvä pointti. Ja keskityt. Nyt kun ei tarvi muualle oikeastaan muuta kuin vatsa ja selkä tiukkana, niin keskityt niihin jalkoihin, että avaat oikein kunnolla sinne. Ja sisäreisi tekee töitä. Oikein nosta ja purista.
Ja mitä korkeammalle, sen mukavampi liike. Saako tuntua siellä sisäreijässä? Joo. Tosissaan varpaat ulos. Joo. Että siinä joutuu kääntää oikein reilusti ulospäin sitä jalkaa. Ja aina polvia varpaat on sinne samaan suuntaan. Ja nyt samalla kun teet tätä liikettä, niin purista peppulihaksilla. Lähde puristaa peppulihaksilla. Ojenna jalka ja purista peppu tiukaksi. Anna semmonen 10 senttiä sieltä tuolista irti. Näytäpä sääkö, se ei näy mulla täällä. Sä voit hyppää. Ja vielä oikein kunnon rutistukset siellä sisäreisille. Ja pyrstö tiukkana taas vielä. Ja vielä viimeiset molemmille. Ja vielä viimeinen puoli. Ja hyvä riittää. Ravistele sitten jalkoja. Sitten taas se kuminauha sinne, taikka sukkahousut kainaloiden alle. Ja nyt saa ottaa ihan sillä lailla, voit pyöritellä ne sillä sinne kivasti, että on semmoinen napakka tunne se, että nyt lähdetään tekemään vatsalihaksia. Lähtee vastakkainen kyynärpää ja polvi yhteen. Taas kuminauha tiukkana. Ja kiertoja. Sormet voi olla kattua kohti. Ja kierto. Ja kierto. Kierto. Ja kierto. Ja hengitys mukana. Kun kierrät, puhalla ulos. Keskellä veto, puhallus ulos. Löytyykö vatsalihakset sieltä? Joo, pikkuhiljaa. Joo. Mitä kauemmin kiertää, sen paremmin löytyy, eikö se niin mene? Juuri näin. Taas jalat auki. Kyllä. Ja kuminauha sukkahousut on tiukalla siellä. Ja vielä oikein kunnon rutistus sinne vatsalihaksilla. Keskity taas vatsalihaksi oikein reilusti. Ja viimeiset, yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, tehdään kymppiä sitten, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän ja kymppi, hyvä. Ja sitten saat sen kuminauhan jättää sukkautta yläsukkahousut pois sieltä. Nojaa sinne, istu tuolin etuosassa, nojaa selkä sinne taakse. Nyt rötkötellään sillä tuolilla vatsa tiukkana, kuminauhan nilkoissa. Ja nyt lähde ojentaa jalkaa suoraksi. Ja samalla kun ojennat sen jalaa suoraksi, niin kurota sinne jalkaa kohti. Lapojen väli pysyy siellä selässä hyvä. Selkänojassa kiinni ja rutistus, niin että koko vatsalihakset tekee töitä. Oikein kunnolla sieltä aina rutista. Nyt vaikka jalka ojentuu, niin keskity vatsalihaksiin, vatsalihaksilla rutistamiseen. Oikein kunnolla. Ja samalla puhalla happi ulos, pääset enempi sinne kippuraan. Mahamakkaroille. Joo. Ja sitten jos haluaa, niin voi tuijottaa omaan napaankin sille. Se voi näkyä sieltä jostakin. Rutistusta. Ja muista taas, jalat on edelleen auki. Ja vielä. Ja tehdään viimeiset molemmille vuorotellen, puhaltaen. Ja hyvä. Sitten ota sitä tuolista kiinni. Avaa jalkoja sinne sivulle, molemmat jalat just. Ja taas yritä saada jalat auki sinne sivulle. Kuminauhalla se onnistuu vähän paremmin. Sukkanauha ottaa pikkusen paremmin kiinni, niin ei levahan ne jalat niin kauhean auki. Tämäkin tuntuu jaloissa, mutta tuntuu myös vatsassa. Vatsassa myös. Hyvä. Joo. Ja kaksi kertaa enää. Yksi,
ja rauhallisesti aina alas. Kaksi, hyvä, riittää. Sitten jatketaan selkälihaksille. Otetaan ne sukkahousut kautta kuminauho, mitkä oli auki, otetaan käsiin. Kämmene kattua kohti, ota semmoinen hartialevyinen asento siitä kuminauhasta. Ja lähde aukaseen käsiä sinne sivulle. Ja purista lapoja yhteen. Lavan lähentäjä tekee töitä. Selkä suorana, hyvä ryhtinen asento, olkapäät on alhaalla. Oikein kun on rutistus ja takaisin. Ja rutista ja takaisin. Ja puristus ja takaisin. Ja rutista ja takaisin. Löytyykö lapojen lähentä? Joo. Yllättävää, löytyy näillä sukkahousullakin ihan kivasti. Ja muista, että kämmen on sinne kattua kohti. Olkapäät alhaalla. Ja vielä. Otetaan kaksi rutistusta vielä näin. Jatketaan sitten vähän eteenpäin. Ja viimeinen. Ja hyvä. Sitten ota sinne, ravistele vähän käsiä, hartiat. Ota sieltä sukkahoususta kuminauhasta kiinni polvien päällä. Kuminauha. Nyt lähde pyöristää selkä sinne taakse. Pyöristät oikein kunnolla selkää, leuka tipahtaa alas. Lähde sieltä hitaasti ojentaa selkää suoraksi. Ja nyt lähde viemään kädet sinne ylös. Oikein korkealle ylös. Ja nyt lähde viemään siihen rintaan. Avaa käsiä ja työnnä ylös. Ja pyöristä selkää rauhallisesti alas. Ja taas. Ojenna. Samalla kun ojennat selkää, niin lähde nostaa kuminauha sukkahousuja sinne ylös ja veto rintaan. Ja työntö ja pyöreällä selällä alas. Ja vielä ylös, veto, takaisin ja alas. Ja jos liikkuvuus antaa periksi, niin voi työtää sinne niskan taakse. Ainakin kuminauha ja sukkahousut antoi periksi. Ja sinne taakse ja sieltä taas ylös, veto, takaisin ja pyöristä. Ylös, veto, takaisin ja pyöristä. Ja vielä. Ja kerta vielä ylös, takaisin ja alas. Ja näitähän voi jatkaa pitempään. Tässä nyt tulee esittelyä eri liikkeistä, mitä voi tehdä. Sitten taas lähdetään tekemään hauikset ja ojentajat. Kuminauha kautta sukkahousut sinne jalkojen alle. Istu taas tuoli etuosassa. Nojaa yläkroppaa sinne eteen. Tulee hauiskääntö ensin. Koukkuun ja sitten lähdet työntää kädet suoraksi sinne taakse. Eli molempia liikkeitä yhtä aikaa. Niin ei tarvi tehdä montaa erilaista liikettä. Tulee voimanpatit ja allit. Ja voimanpatit ja allit. Tulee kauheat voimanpatit ja entiset allit. Tämä on hyvää liikettä. Tämä kannattaa tehdä. Muistakaa, käsien voima on ihan hyväksi. Jalat ja kädet on kunnossa, niin jos tulee pikkusia kupperskeikkoja, niin pääsee hyvästi ylös. Ei tarvitse jäädä makkaa maahan ja katsoa, että no kaikki näki. Pääsee nopeasti ja ketterästi ylös. Ja sitten voi katsoa, että näkikö kukaan. Ja vielä. Ja näitä taas saa jatkaa. Tämä on hyvä liike siinä mielessä, että tuolilla kun istuu ja katsoo televisiota, sä pystyt katsoa koko ajan ja käyt vaan tekemään töitä. Kyllä. Joo. Eikö ole helppoa? Oh. Ja sitä paitsi, jos ei pysty lukemaan, niin voi oppia englantia sitten siinä samaan. Jos pitää laskea, että kuinka monesta toisto on menossa. Hei, ja sitten me jatketaan. Nostaa välillä jo tuolilta ylös. Sitä on kaikki ottanut.
Ja tehdään pakarapotkua. Eli nyt käännä se tuoli sinne. Otan selkänojasta kiinni. Ja ensin oikealla jalalla lähdet potkaseen sinne taakse. Suora jalka ja tuo koukussa eteen. Oikein sinne eteen kunnolla ja työnnä suoraksi taakse. Nyt sukkahousut ei jousta niin paljon kuin kuminauha. Sä voitkin isänä housuista varastaa kuminauhan. Niin. Vai miten se meni? Vai kannattaisiko ennemmin ostaa kuminauha, jos tarvii? Se voi mä luulen, että kaikilla ei rupeaa kuminauhoja olemaan tuolla. Sitten jätä se oikea jalka sinne taakse. Ja tee pieniä joustoja taaksepäin. Yrität nostaa sitä pakaralihaksilla oikein kunnolla sitä jalkaa ylös. Ei kauheasti alas, vaan pidä siellä ylhäällä ja sieltä ylöspäin, ylöspäin, ylöspäin. Tähän muuten sukkahousut on tosi hyvä, kun ne ei anna periksi kyllä pätkääkään. Ja vaihto sitten vielä toinen jalka. Ja pakarapotku ja veto. Kuminauhalla joutuu, saa pikkusen pitää taas sitä jalkaa auki siellä. Siinä oikeastaan kuminauha olisi voinut laittaa sinne jalkapohjaan alle. Tukijalan alle. Niin, joo, se, niin se ei lähde sieltä hurruttaa mihin sattuu. Saa loppuvaiheessa ihmetellä, että ai mulla kun oli tämmönen kuminauha näissä housuissa. Oikein kunnolla. Ja taas vatsaa ja selkää muista. Vatsa ja selkä. Ja jätä jalka sinne taakse. Ja sinne kuminauhaan vasten pumppaat ylöspäin. Ja sukkahousut. Sopii kyllä vallan mainiosti tähän liikkeeseen. Oikein kunnon rutistus, rutistus. Ylöspäin, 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 ylöspäin. Ja seis. No niin, tässä olisi tämmönen malli sukkahousukuminauhajumpasta. Mitäs me huomenna? No huomenna jatketaan vähän samalla aiheella, eli tuota urheilijoille, miksei myös aktiiviliikkujille sopiva kuminauha, minikuminauhajumppa. Aha, tää ei ole mini. Eli no, otetaan tämmösiä. Tämmösiä, tota, jos kotoa löytyy pieniä kuminauhoja. Jos ei, niin miksei myös tommosesta voi sitten... Kyllähän tästäkin voi siitäkin voi askarrella, joo, kyllä. Joo. Elikkä kuminauha, vastuskuminauha jumppaa huomenna. Nähdään silloin. No niin, heippa!